Sulkula ja Olli Hiihtola 10 kärki 18 sarjan osalta. Ja Ruslan Tritsanin kärkiaika menee umpeen juuri nyt. 20 hyviä aikoja Dimitri Krykin toiseksi 14.23 ajalla. Ja 16 sarjan puolella Juliana Näsi kärkeen ajalla 11.25. Ja juuri äsken Krislan tuli maaliin, menee neljänneksi. 33 sekuntia parkkista hitaampana. 15.58 loppuajalla. Teemu Niskasen kärkiaika menee Teemu Niskasen osalta juuri nyt ulkeen, eli Parkkinen pitää vielä kärkipaikkansa. Saa nähdä, käykö niin, että Parkkinen saa odotella aivan tuonne taivaaseen ja keskitarkaukseen saakka tuota kärkipaikkaa. Подрезка вообще... ну я одну подрезку видел, но она не моя была. Вот, и чё? Надо путь выбирать хорошо. Я один перегончик не кратчайшим проехал, думаю, там немножко проиграл секунд 10-15. А так в свою силу проехал. Без ошибок, без дерганий. Как бесконтактная отметка? Нормально, мы же ее уже опробовали давно. Гриша, Гриша! Гриша, давай! Давай, давай, Гришка, давай! Ravatkinen, Harvala, Korhonen, Karvinen tällä hetkellä. Дима, Дима, давай, Дима! Давай, давай, хорошо идешь, Дима! SP Vuoksi kärjessä miesten puolella Simo Turunen ja Navin Petra-aho avaa D16-sarjan. Näin
päästään liikkeelle. Joona Lindroth avaa poikien 16 sarjan kärjestä miehistä Pellonponnen joukkue Taivainen ja Sipilä heti siinä. Ja naisten kärjestä Kouvolan suunnistajien Kirsi Kiistinen. Hyvä Elmeri! Sahola toisena, Rasti Pielinen viidentenä, Hiisirasti Henrik Väisänen siinä heti. Sundelin tulee kuudentena, 16 sarjasta Rajamäen Rykmeti toisena. Delta Elmeri Toivonen toisena, SK Vuoksi Marius Turunen toisena, 19, eli nyt tästä rapea tapahtumaan. Otetaan täältä lista oikeaan paikkaan. Miesten tilanne. SK Vuoksi Pellonponsi kahdella joukkueella, Hiisirasti, Pielinen, Femman, Parma, Jyväskylä, Jalasjärvi. Ja näillä 9 joukkueella eroa 59 sekuntia. Ounasvaara, Teemu Niskanen nyt ennakkosuosikeista vaihtaa 11. Eroa kärkeen 1-0. Давай, Руслан, хоп. Kouvolan suunnistajat Kirsi Kiistinen vaihtoi kärjestä, SK Vuoksi Marius Turunen toisena, KV ja IF Femman juuri Pernilla Tuuniksen tuomana. Rasti Pielinen, MS Parma, Ounasvaara, vai ovatko nämä joukkueet kyenneet repimään lisää eroa? Eli Juha-Matti Taivainen toi, Olli Markus Taivainen lähti lyömään miesten 4. osuudelle, SK Vuoksen, Simo Turunen ja Tuomas Kontro, ja Pellonponnen 2. Jari Sipilä 3. 23 sekuntia on nyt eroa, ja Antti Ekonen lähti. Nami Ykkönen, kärjessä 16 sarjassa Rajamäen Rykmeti kaventaa eroa. Eli 32 sekuntia on nyt Rajamäen tytöt. Krista Lahtinen lähtee sinne taka-ajoon. Ounasvaaran Kristinseuran Teemu Niskanen on nyt nostanut joukkueensa 4. ja Matti Keskimarkkaus lähtee taka-ajoon. 43 sekuntia on vain eroa. Rasti Pielinen heti siinä perässä. Markku Siponen oli sinne Väyrynen lähtee viemään. 45 sekuntia eroa kärkeen. Sitten Anders Parma, Antti Valtio toi. Eero Matti Valtio lähtee 59 sekuntia kärkeen. Ja 16-vuotiaista Ounasvaaran jälkeen suunta Jyväskylä vaihtanut Asikkalan Raikas 3. ja OK Orient 4. ja Orientilla matkaa kärkeen 1.28, Asikkalalla 1.06 ja suunta Jyväskylällä 35 sekuntia, eli auki on 16 sarjakin poikien puolelta vahvasti. SK Vuoksen Marius Turunen tulee kärjessä 3 osuuden jälkeen
Eli Kouvolan Kirsi Kiistinen on joutunut taipumaan tällä kolmannella osuudella. Joten mielenkiintoinen on tämä viesti nyt, kun puolesta välissä aletaan olla. Miehissä tilanne Pellonponsi 1, SK Vuoksi, Pellonponsi 2, Ounasvaara, Ratsukyön. Ja tuolla naisten pääsarjan osalta nyt odotelma sitten Kouvolan ja SK Vuoksen jälkeen Ounasvaara, Kangasliivi, KV Kouvola. Nelikkoa sitten tulemaan, katsotaan miten tilanne edistyy. Poikien puolella kolmen osuuden jälkeen H16, Ounasvaara, Suunta Jyväskylä, Asikkala, Orient, Rastuvalsat, Delta, Mänttälä ja 8. juuri Pirkkalan hiihtäjät. Vaihtoon ero 3.18, eli tasainen on poikien otatus. Tyttöjen puolelta Navi, Rajamäen Rykmentti, Suunta Jyväskylä, Rastuvalsat, Kouvolan suunnistajat ja juuri vaihtoon tullut Paikio Rasti, eroa 3.30 kärkeen näillä 6 joukkueella. Ja summa summarum miesten kolmen osuuden jälkeinen tilanne. Pellonponsi, SK Vuoksi, Pellonponsi 2, Ounasvaara, Rastikielinen, MS Parma, IFC, На первый из участников потерял, потому что на противоходах встречаются. Ja Navilla eroa 2.05 10. sijasta. Äsken juuri Чуть первый. Меня вдали, потом обратно так же возвращался. Еду и дальше уже женщины едут. Блин. Гонять их. Ну это на первом. Это нормально. Стоп. Мы далеко там? Numerolta 2, Olli-Markus Taivaisen hamolta ja näyttää siltä, että hän on ottanut pidemmän korren kyllä. Pellonponsi, Olli-Markus Taivainen, Juha-Matti Taivainen, Suomen mestari tämän päivän kilpailussa, onneksi olkoon. Ja aivan kohta pitäisi sieltä sitten keskinarkauksen tulla, mutta samaan aikaan tuli myös Navin tytöt Suomen mestaruuteen. Sanni Marttinen, Petra Aho ottavat Suomen mestaruuden ja siinä tulee Matti Keskinarkaus joutuu taipumaan omalle tässä osuudella. Teemu Niskanen, Matti Keskinarkaus SM hopeaa. Ja Navin tytöt todellakin 16 sarjassa kultaa. Onneksi olkoon. Ja pojat Oikarinen, Bergman 16-vuotiaassa kultaa tuossa samalla. Eli aivan samanaikaisesti tulivat maaliin miehet ja 16-vuotiaat tytöt ja pojat. Onneksi olkoon Suomen mestareille. Olli-Markus Taivainen, Juha-Matti Taivainen miehissä, pojissa Tuomas Oikarinen ja Markku Bergman ja tytöissä Navin tytöt Sanni Marttinen ja Petra Aho. SM Hopea Rajamäen Rykmentin Krista Laitinen ja Riikka Haltia. Onneksi olkoon teillekin hieno suoritus tämän päivän viestissä. Näin on 2 mitalia jaettu siihen 16-sarjalaisten viestiin. Ja SK Vuoksen Tuomas Kotro ankkuroi joukkueensa 3. Eli näin on miesten mitalit jaettu. Pellonponsi kaverinahan Simo Turunen suksi täällä komeissa imatralaisissa keleissä. Rajamäen tuo kilpailujohtaja Raivo Väisänen on eilisyön